Nyt on vikapäivä ja valmistautuminen käynnissä ennen huomista pyöräilyä. Ja mä tulin syömään ihanien ihmisten kanssa kiinalaiseen buffaan. Ai että oikeesti. Mä en kestä ihania oikeesti. Mameruut ja tilta. Joo, täällä on hyvä meininki ja ollaan hyvin saatu safkattua tässä näin. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Ruokailun jälkeen mä kävin täällä Jätkäsaaren verkkokauppa.comissa ostamassa mulle mikrofonin. Koska mä ajattelin, että mä alan tekemään nyt YouTube-videoita aina välillä. Koska yksi mun liikkaopintojen luokkalainen sanoi, että mä voisin tehdä YouTube-videoita. Kysyi, että onko ikinä miettinyt, että voisin tehdä YouTube-videoita. Niin sit mä sanoin, että mä oon kyllä välillä miettinyt, mutta en oo ikinä tehnyt. Niin nyt on mikit ostettu, niin pystyy sit paremmin kuulla puheen samalla kun pyöräilee. Mut joo, mä vlogaan ihan tälleen mun puhelimella. Iltaa kaikille. Vielä ihan pikkusen on iltapala kesken. Mä ajattelin tulla kertomaan fiiliksi, mikä on syy sille, että mä lähden tämmöstä 400 kilometrin lenkkiä kokeilemaan ja 24H pyöräilyhaastetta. Ja sitten mä esittelen vielä, että mitä mä oon pakannut tänne reppuun. Päällimmäinen syy on se, että mä haluan haastaa itteeni psyykkisesti ja lähteä omaehtoisesti tekemään semmoisen pyörälenkin, että mitä voi olla päivälenkki pisimmillään. Mä ajattelin, että 400 kilsaa voisi olla semmoinen aika kova. Että 300 kilsaa voisi mennä, mutta 400 voisi olla semmoinen, että siinä on paljon tekemistä. En ole nyt tänä kesänä tehnyt yhtään lenkkiä yli 100 kilometrin. Enkä ole treenannut tähän. Perus vaan liikkunut monipuolisesti. Mutta ikinä en ole tämmöistä matkaa mennyt. Iskän maantiepyörä lainassa. Ja lähden testaamaan psyykkisesti, että ihminen pystyy. En kuuntele mitään niin kuin kuulokkeista tai muuta matkan varrella. Ja toinen syy on, niin mä haluan testaa myös fyysisesti, että mihin ihminen pystyy. Kun ihminen pystyy tosi moneen asiaan niin kuin fyysisesti ja ihminen on luotu myös liikkumaan. Niin noin 2 juttua on ja lähdetään haastamaan ja katsoa, että kestääkö kroppa ja kestääkö mieli. Mä veikkaan, että kroppa pettää ennen kuin mieli, mutta katsotaan. Sitten 3. syy on oikeasti yhtenä isoimpana asiana, niin lähden hakemaan tunnetta siitä. Se tunne, mitä voi saada tuommoisen reissulla, niin on ihan mieletön. Eli puhtaasti itselle semmoista tunnekokemusta, endorfiinit virtaa ja sitten pystyy kokemaan semmoista tietynlaista kyvykkyyden ja pystyvyyden tunnetta ja samalla myös elää huolettomasti läsnä siinä hetkessä. Tämmöiset itsensä haastamiset myös inspiroi itse. Mä en ole lähes nyt semmoiselle rennolle mukavalle päiväretkelle, missä nautiskellaan, vaan muuten se ei olisi haaste, jos se olisi mukavaa. 4. syy, ton psyykkisen, fyysisen sekä tunteen lisäksi on se, että mä haluan saada boostia mun syksyyn ja arkeet. Jos mä tämän reissun teen, niin voin saada tästä tsemppiä, että kyllä mä pystyn gradun kirjoittamaan myös, koska pitää jaksaa istua läppäri äärellä ja kirjoitella. Saa semmoisen pienen motivaatiopiikin myös syksyyn. Tämmöiset jutut inspiroi, ettei ole ihan vaan tasasta arkea. Ja mä lopetan sit kun on 400 kilsaa tullut täyteen tai sitten kun 24 tuntia on täynnä. Jos terveys pettää alta tai muuta tapahtuu, niin sitten pitää mennä sen mukaan. Eniten kuumottaa, että jos rengas menee rikki, koska se on ärsyttävä vaihtaa. Mä en ole tuohon maantiepyörään ikinä vaihtanut, mutta sisuskumin vaihto onnistuu, niin ei siinä ole varmasti ongelma. Mulla on vähän appelsiini, pillimehu, ihan super paljon herkkuja mukana. Bringlesei. Mä oon laittanut nämä pähkinät tämmöisestä pussista, tällaiset, että ne on helpompi ottaa. Sitten toisia suolapähkinöitä tämmöisessä pussissa. Näitä. Sitten pari smoothie-puuroa, levysuklaata. Ettei mulla lopu energiat. Kropasta kesken, niin pitää olla tarpeeksi energiaa. Sitten banaani, lempitaateleita. Pitää syödä tunnin välein jotain. Niin tässä on myös tämmöisiä pätkiksiä. Sitten tästä saa mun mielestä yhteensä 700 kaloria. Tää on kova. Proteiinijuoma. Yleensä en juo näitä, koska ne on aika prosessoituja ja kaikkea. Joustan tosi pahasti kyllä normi mun ruokailutottumuksista. Ja valmistautumisessa myös on joustanut. Sitten karkki. Otin tämmösen urheilujuomajauheen kokeiluun. Nesteytysjuomaa tämmöstä vadelmamakusta kaapista. Loput magnesium poretablettia. Lätkästä tuttu siripirit mukaan, eli glukoosipastilleen. Nämä on superkätsyi. Mulla on aina lätkäs mukana näitä. Mä oon saanut siellä semmosen lempinimen, että siripiri sponsori. Ohut siemenherkku. Tätä leipää teen mukaan. Tämmönen yksi virvotusjuoma. Sitten vispipuuroa. Tää on helppo syödä jollain tauolla. Lisäksi lähtee mukaan suolapurkki. Eli jos lähtee kramppaamaan takareita tai pohjetta, niin otetaan tää suola mukaan. Tää ei ole mitään parasta suolaa. Miettinyt, että voisi ostaa jotain laadukkaampaa suolaa. Mä juoksin puolikkaan sille matkalle, otin spessuksi kokeiluun jolloskarkkeja. Mulla oli mansikkamaku. Tää on viimeiselle 100 kilometrille.
Mango Passion, päärynälime, kola. Nämä on mun mielestä aika hyvin, mutta nämä on silleen suhteellisen kalliita, niin mä en niinku raaskin näitä normaalisti ottaa. Mä otin nyt nämä spessuks jutuksi ja motivaattoriksi, niin jaksaa sit vikan 100 kilossa. Väliltä ajattelin ostaa tarvittaessa kahvia, banaania, juotavaa jogurttia, nopeat syötäviä präppeitä jotain. En tiedä, onko mulla vähän liikaa ruokaa, mutta hyvä, mieluummin tälleen päin. Nyt mun pitää äkkiä syöttää iltapallo loppu ja ehtii nukkua. Mulla on herätys 5,5 tunnin päästä. Mä oon viimeinen nukkunut tosi hyvin, mutta nyt herään 3 ja lähden liikkeelle 4. Eli tosi sumuinen aamu luvattu, mutta päivällä paistaa aurinko. Puuskissa tuuli on maks 5-6 metriä ja normaali tuuli on 2 metriä ja sitten ei pitäisi sataa. Katsotaan millainen päivä tulee. Jännittää aika paljon. Ehkä varmaan siitä, että keho valmistautuu tähän, niin mulla on ollut koko päivän syvä rauhan tunne oikeasti kropassa. Ja olen syönyt ja viettänyt aikaa läheisten kanssa. Just lähti veljet kylästä, ne oli mulla illan. Oli kyllä mukavaa. Palaillaan huomenna. Nyt on aamu koittanut ja unta takana 3,5 tuntia suurin piirtein. Koska jännitti super paljon illalla, niin ei meinannut heti tulla uni. Ja sit mä heräsin tunti ennen herätystä. Mut nyt kello on vähän yli 4 ja ollaan lähdössä liikenteeseen. Jännittää kyllä pikkasen oikeesti. Aamu puuro syöty, juotu vettä, tehty eväsleivät, pakattu loput eväät. Nyt te näette, minkälainen reppu mulla on mukana. 25-litrainen reppuni ihan täynnä. Mulla on ehkä tossa kokonaan päivän ruuat valmiina. Sitten siellä on vähän vaihtovaatetta. Tässä on tää iskänpyörä. Ei tarvitse käydä kaupassa ollenkaan välttämättä. Pulloja menee 2 pyörään ja 2 reppuun. Nyt ollaan polkemassa ja ihan järkyttävä sumu eessä. Siis varmaan aamu 7 asti on luvattu tämmöstä sumua. Ja siis kosteus tuntuu ihan super paljon tässä niinku vaatteilla, niin piti laittaa sadetakki ihan päälle. Mut nätti polkee. Vähän kuumottaa, että jos näkyy ilveksiä ja muita. Kun veljet sanoivat, että ne oli just nähnyt. Oon nähnyt pari pupua ja ketun äsken. Mutta hyvin rauhallinen fiilis. Ei paljon ketään muita pyöräilijöitä tai muitakaan näy täällä. Mut ootan sitä, että päivä valkenee. En tiedä montako tuntia menee siihen, että aurinko sitten nousee. Toivottavasti tässä kuuluu, koska mulla ei nyt mikkiä päällä. Mutta siis mä oon jo hetkeen pelottanut näin paljon. Siis mä en näe yhtään eteen. Tuolla kaukana näkyy valoi. Ja mun pitää mennä tämmöstä hiekkatietä joku 2 kilsaa ainakin. Siis apua oikeesti, täällä ei näe eteen, kun toi on niin heikko toi mun etulamppu. Että se on vaan silleen autoilijoille, että ne näkee mut. Mutta ei toi lamppu niinku valaise tietä mun eestä. Apua, tää on ihan superkuumottavaa. Täällä on joka paikasta pimeitä eessä ja takana. Ja siis ihan mieletön tää sumu. Tää on kyllä hieno. Mutta kuumottavaa. Joo, tässä ei näe yhtään mitään, mutta täällä pimeydessä mä menen. Oikeesti siis mä jouduin niinku jarruttaa sen takia, että mä en nähnyt eteenpäin, niin äskeisellä pätkällä. Ja sitten jatkuu vielä joku kilometri. Ja ne meni 3 kilsaa ihan pimeässä. Siis ainakin nyt tiedän sen, että uskallan mennä myös ihan pimeällä teillä. Mutta olihan toi kokemus varmaan päivällä, jos vetäis gravelpyörällä, niin toi olisi ihan sikajees. Kun mä en edes huomannut sitä rajaa, että missä kohtaa muuttuu se hiekkatie asfaltiksi, niin se oli vähän kuumottavaa. Joo, joku silta myös meni siinä vieressä ja peltomaisemat, ne on varmaan päivällä ihan supernätit. Ai että, on saavuttu Järvenpäähän. Tää on kyllä ihana kaupunki tää Järvenpää. Keravan kautta tänne tultu ja sitten kohti Hyvinkäätä ja Riihimäkeä ja sieltä Hämeenlinnaa. Hämeenlinnasta matka jatkuu sitten Lahteen ja Lahdesta Kouvolaan ja Kouvolasta Lapijärven kautta takas Vantaalle. Eli hyvänmoinen päivälenkki tulossa. Ja tää on aika siisti, varmaan elämäni pisin päivälenkki mitä teen. Mut joo, katsotaan mitä tästä tulee. Ihan hyvältä tuntuu kyllä. Ootan tosi paljon, että päivä valkenee ja kiva kun ei ole aamuruuhkaa, kun on lauantai-aamu. Niin ei jengi mene niin paljon töihin aamulla. Täällä alkaa aamu valjeta ja mä pidän pienen tauon, kun on reilu 30 kilsaa tultu ja pätkis ja otin vähän bringlessei. Hienon näköisesti alkaa aamu valjeta, mut sumu on.
On 50 kilsaa poljettu ja Hyvinkäälle saavuttu. Nyt mä oon vähän hukassa täällä, kun en löytänytkään oikealle reitille, mutta katsotaan, jos löydän kohti Riihimäkeä. On kyllä saanut väistellä noita pupuja aika paljon ja mä en tiedä hengitäänkö mä silleen vähän suu auki, et vähän ääni mennyt käheksi. Mut ei mitään. Juha Koskiniemi sanoisi näin, että on höykä päällä. Siis nyt kun päivä valkeni, niin ajettaa nätti pyöräillä, kun on valosaa. Kyllä maittaa nämä maisemat kohti Riihimäkeä. Niin sanotusti otetaan nämä helpot kilsat alta pois ja sit kun ollaan Hämeenlinnassa, niin on eka neljännes takana. Mut täytyy sanoa, että eilen noi tavoitteet, miksi lähden tälle matkalle, niin kyllä ne oli vähän glorifioitu. Että tavallaan tää on aika jees, mä elän hetkessä ja eikä tunnu fyysisesti tai psyykkisesti liian pahalta, mut silleen yksinäistä omia ajatusten kanssa. Ja mä oon mennyt 3 tuntia, vielä 21 tuntia jäljellä. Niin ei tää niinku ihan pelkästään nautintoa. Mutta vois sitä huonomminkin lauantai-päivää viettää, joten ihan jees. Tykkään ja sujuu hyvin. Sitten vielä semmonen asia, että mä olin kattonut, että tää on niinku aika tasasta. Mut nousumetrejä tulee yli 2000 ja laskuu kans yli 2000. Eli siis on päästy jo nyt nousemaan ja laskemaan ja sehän tekee tästä mielenkiintoisempaa. Joten ei siinä mitään. Ei oo ihan tasasta maastoa, eli olisi voinut olla joku helpompikin. Mutta toisaalta sit tuuli on silleen omalla puolelle, että ei tuule paljon, mut joo, pieni ehkä sivuttainen vastatuuli on, mutta tuuli on pientä. Joten tästä jatketaan ja fiiliksiä myöhemmin lisää. Tässä näkyy Riihimäen AMK. Eli Riihimäellä niin on ammattikorkeakoulu ja täällä pystyy kans opiskella jotain aloja. Mut joo, siis täällä ollaan tästä kohti Hämeenlinnaa. Pitää ottaa pieni tauko ja syö banaani seuraavaksi. Ja pitää vaihtaa toinen noista vesipulloista niinku uuteen, koska yhden vesipullon on juonut melkein kokonaan. Joo. Jaksaa. Tästä nopeasti banaanit naamariin. Vau, ihan superhienon näköistä. Nyt on Hämeenlinnaan saavuttu ja kohta pidän tauon. Ai että on nätti. Ja on unohtanut muuten kertoa semmonen asia, että aamulla niin yksi nuori aamuyöstä Vantaalla niin moikkasi mua, kun tuli vastaan. Niin se oli kyllä superjees, mä moikkasin sitä kans. Ja sitten myös yksi työmatkapyöräilijä ohitti mut Ylämäessä ja sanoi mulle ystävällisesti huomenta. Tuli hyvä fiilis. Mutta Hämeenlinna on ihan älyttömän kaunis kaupunki. Tää on ihan sairaan kaunis kaupunki. Täällä on niin hieno toi vanha kaupunki. Ja muutenkin tää on ihan super hieno ja historiallinen. Ja tässä on vesistö ympärillä ja linna. 4 matkasta takana, ei että. Siis mä en kestä. Mun piti tulla vielä takaspäin pyöräilemään, koska mä löysin tämmösen kyltin, missä lukee Siiri 200 metriä. Käännös oikealle. Okei, mä voisin tässä pitää tauon. Ja tässä lukee, että Siirin tie on tässä, menee kokonaan. Ja tonne jos jatkaisi suoraan, niin siellä menee myös Siirin kuja. Ja sitten vähän niin kuin saman suuntaan kuin tää, niin tuolla kauempana menee Siirin katu. Niin tämän paikan nimi on Siiri. Mä en ole varma, että onko tää joku kylä tai joku. Mutta mun siskon nimi on Siiri. Tää tuntuu merkitykselliseltä jäädä pitämään tauko tähän näin. Mä olin kattonut tätä jo etukäteen Mapsista tää paikka. Jäädäänpä tähän pitään tauko ja takana ehkä 107 kilsaa poljettu. Nyt on Hämeenlinnan tauon jälkeen tultu 25 kilsaa Tuulosen huoltoasemalle. Otin noin pitkät housut pois päältä ja takin pois päältä. Vähän tekis mieli kyllä mennä tonne ostaan kahvi, mutta mä taidan ostaa tämän päivän kofeiiniannoksia ja kahvin Lahden jälkeen. Eli pitää vielä odottaa hetken aikaa. Siellä voisi olla mun kofeiinipiristys tähän päivään. Mä en ole vielä juonut kahvia ollenkaan. Hauska. Pieni aamulenkki ja sitten kahvit Lahden jälkeen. Joo, Lahteen vielä reilu 50 kilsaa. Äsken vedin vähän suolapähkinöitä ja patukkaa. Mä oon taateleet myös tuossa yhdessä välissä vetänyt ja tälleen.
Huomaa, että on paino lähtenyt vähän täältä repusta myös pois. En ole vielä kertaakaan harkinnut luovuttamista, enkä toivottavasti harkitsekaan. Enkä ole myöskään harkinnut särkylääkkeiden käyttöä, että semmonen hyvä vointi. Ei puhuta voinnista sen enempää, kun ei sitä kuitenkaan voi parantua. Joo, ei ole mitään kipui, psyyke jaksanut, fyysisesti jaksanut ihan ok. Joo, tää on tämmöstä mielen taistelu, että jaksaa katsoa piennarviivaa tuntikausia ja mennä eteenpäin. Nyt on oltu tien päällä kuitenkin yli 6 tuntia. Mä tajusin, kun mä kuvasin Tuulosen huoltoasemalla, että mulla ei ollut ollenkaan liitintä puhelimessa. Ei kuulunut mikistä ollenkaan, mutta ehkä puhelimen mikki myös nauhoitti, kun siinä ei ollut mitään hirveästi taustahälyä. Siellä myös paikkasin sormen, koska mulla on tullut eilen haava, kun mä tein mun luokkalaisen Vilin sanoi niin raivolla pilkoin viersmoothieeseen noita kasviksi. Joo, mutta tää on ihan fine. Mut siitä tulee verta, jos toi irtoo toi laastari. Joo, mut hei, nyt Lahteen asti 50 kilsaa vastatuulta ja siitä Kouvolaan asti myös vastatuulta. Tiesin tän jo etukäteen, mutta en halunnut vaihtaa silti reittisuunnitelmaa. Ei oo paha, mut sit kun yrittää mennä tiettyä tuntinopeutta, niin kyllä se kertautuu se tuuli, et kyllä se hidastaa. Mulla ei mitään sykkeen mittauksjuttuja eikä mitään muutenkaan antureita eikä kepsiä tai mitään, mikä piirtäisi tätä reittiä. Tää on ihan rento, pelkästään omaehtoisesti teen tän, niin en mittaile mitään, koska mulla ei oo tällä hetkellä urheilukelloa. Mä ehkä sit kun mä oon opettaja, niin raaskin sellaisen ostaa, mut mä tykkään liikkua silleen fiiliksen mukaan. Esim. Nyt kun mä en näe mistään kellosta, nyt paljon vaatii palautumista tämmönen reissu, niin se ei haittaa, koska joka tapauksessa oli kelloa tai ei, niin täytyy palautua. Mun mielestä sekin on ihan toimiva, että liikkuu kroppaa kuunnellen ja myös kroppaa kuunnellen ottaa levo ja palautumisen. Vaikka todellakin kaikki mittarit on siistejä, kun pystyy seuraamaan unta ja sykkeitä ja nopeuksia ja kaikkea. Mut mua joku niissä ahdistaa. Niin tää on ihan jees näin. Mut jatketaan vaan eteenpäin. Tässä on vähän liikennettä, mut mä en jaksa mennä gravel-reittejä, tommosia hiekkateitä tällä maantiepyörällä. Niin mieluummin mä sit vedän täällä liikenteessä, mut sumunen aamu, ekat 4 tuntia sumuu. Sen takia täällä on kyllä todella hapekas ilma. Reilu 20 kilsaa Lahteen päin ja nyt on pakko pitää pieni tauko, koska siis ei toi vastatuulti edes tunnu nytte, kun on niin paljon ylämäkiä. Siis on kyllä ollut vähän raskasta polkea noita ylämäkiä. Koko ajan tulee niinku ylämäki ylämäen perään. Sitten alamäet niinku ei niin paljon luista, koska on vastatuuli. Oikeesti hapottaa. Mut joo, en oo luovuttanut ja siis vähän niinku psyyke sanoo sillä, että joo, tää on ihan sikaraskasta, et ei jaksa. Mut sit jos psyyke pettää, niin sit sä et kyllä jaksa niin paljon fyysisestikään. Et mä oon niinku sit mennyt tahdon voimalla. Mut joo, ei oo vielä niin paha edes mennä, mut vähän on tuntunut täällä vasemmassa sääressä. Niin pitää nyt ottaa taas suolaa. Kouran pohjalle suolaa ja sitten ääntä kohti ja vettä perään. Sitten ehkä syön vielä yhden leivän tässä näin ja vähän suklaapatukkaa ja Pringlesia. Hups, oikeesti. Mä ajoin vahingossa motarille vähän matkaa. Onneksi vaan ihan lyhyen matkaa. Mä tajusin googlettaa motarin merkki. Niin nyt mä menen takaisin tonne ja toisesta liittymästä pois. Siis onneksi tajusin heti, että tuli motari, koska nyt mä menin ei mennä vaan joku muutama 100 metriä. Mut joo, tuolta pääsee toista reittiä. Hupsista. Mun olisi kuulunut mennä tänne, eikä tonne. Mutta niin mun mielestä tää näytti nimenomaan motarille vievältä tieltä. Mutta täältä pääsee jollekin tyyli joku Korpilahden tie tai joku. Joo, taas ollaan reitillä. No niin, nyt on saavuttu Lahteen. Eli noin puolessa välissä ollaan. Ja kropasta on kyllä energiat vähän loppu, että pitää saada jostain vähän ruokaa lisää ja
kahvi, päivän kahvi, sitä ootellaan. Mä oon menossa tästä vielä 14 kilsaa Nastolan ABClle. Ja siellä seuraava tauko. Nyt on haastetta jäljellä 14 tuntia ja puoli tuntia. Eli pitää katsoa, että jaksaako siinä ajassa pyöräillä vielä toiset 200. Täällä Lahdessa on niinku tutun näköisiä maisemia sen takia, että täällä on hengaillut paljon nuorempana. Ihan nätti. Täällä Nastolassa on kyllä hienon näköistä. Täällä on hienoja taloja ja ihanat maisemat. Pari kilsaa niin mä oon tuolla ABCllä, mutta täällä on hieno auringonkukkapelto tossa takana. Ja se on sairaan lämmin. Ihana kun aurinko paistaa. Pitää tauon jälkeen laittaa sit aurinkolasit. Nyt on Nastolan ABCllä taukoa pidetty ja päiväkahvi saatu 3 aikaan. Ja tuntuu, ettei ruoka meinaa mennä alas, varmaan siksi kun on polkenut niin paljon. Mut söin mun yhden vanhan leivän. Ostin mukaan matkalle vielä pastasalaatin, syöntä jossain kohtaa. Lisää mehua, että täytetään pullot. Täytin vedellä myös pullot ja vähän lataan tätä kännykkää. Sitten mä yritän syödä vielä tän banaanin loppuun. Mut ei meinaa mennä ruoka, mut pitää yrittää sekä nopeita että hitaita hiilareita tankata tasaisesti. Mä en edes muista milloin mä olisin käynyt Kouvolassa, mutta nyt ollaan menossa kohti Kouvolaa. Ja tää on siitä ihan superjännittävä pätkä, koska sit kun mä oon Kouvolassa, niin tulee täyteen 250 kilometriä. Ja mä en oo ikinä tehnyt semmoista päivämatkaa. Mun pisin päivämatka on Rovaniemi-Oulun kaakkuri, 230 kilsaa maastopyörällä 2020 keväällä. Mutta nyt ihan superjännittävää oikeesti. Katsotaan, mitkä fiilikset sit kun on päässyt Kouvolaan. Ja täällä on nättiä, koska täällä aurinko paistaa. Mä vaihoin siellä Apsin vessassa mulle myös teepaidan päälle, niin tulee tää käyttöön. Vähän jännittää ilta, kun menee varmaan yöhön tää polkeminen, että saa sen 400 täyteen. Ja mullahan on vartin yli 4 aamuyöllä aikaa. Niin se kylmyys ja pimeys, etenkin pimeys, jännittää vähän, mutta ei mietitä sitä nyt. Nautitaan tästä valosta ja lämmöstä, mikä täällä on. Ai että. Pikkasen polves tuntuu, mutta ei pahasti. Ja menee rentoa tasasta vauhtiin, niin polvi ei liikaa kuormitu. Mut joo, vasen polvi vähän kipeä. No niin, nyt tulee pienimuotoinen story time ja mä pidän taukoa. En ole varma missä päin on, mutta syönpä tästä mannapuuroa. Mä lähdin Nastolasta Kouvolaan päin ja pyörälle merkittyä reittiä, joka sitten ohjasi hiekkatielle. Niin sit mä ajattelin, että mennään niinku autoille tarkoitettua reittiä. Ja mä olin kotona katsonut, että ihan perus iso tie. Sen nimi oli joku Arontie. Et siitä pystyy varmasti mennä pyörällä. Se oli motari Kouvolaan. Ja sitten ne muut kaikki tiet oli hiekkateitä. Sitten mä ajoin niinku 5 kilsaa niinku vähän harhailin, ennen kuin mä tajusin, että oikeasti mä en pääse Kouvolaan. Tästä tietä, mitä mä olin ajatellut. Ja se näytti niinku autolla reilu 40 kilsaa enää jäljellä sinne Kouvolaan. Sitten mä näin oletettavasti lasten isän pyöräilevän eessä niinku vastaan ja sitten 2 lasta. Vilkutin niille aiemmin ja sanoin, että hei, että ootteko te paikallisia? Sitten ne oli. Mä kysyin, että pääseekö Kouvolaan mitään tietä pyörällä. Sitten se oli silleen, että ei tietääkseni pääsee tosi huonosti, että pitää mennä niinku hiekkateitä. Eli maantie pyörälle huono, mutta gravelille olisi hyvä. Mä olin siellä, että eikö mitään pääse. Sitten sanoin, että joo, että pääsee tämmöisiäkin jotain kiertää, mutta ne on hiekkateitä. Sitten mä olisin, että kiitos oikeasti avusta, että ei mitään, että kyllä mä jotain keksin. Ja sekin jotain katsoi Mapsista ja tälleen, että joo, ei kyllä pääse. Mä olisin, että anteeksi mä vaivaan, niin vien teidän aikaa ja tälleen, että kiitos paljon kuitenkin. Kiitteli ja näin. Sanoi, että mulla on tämmönen 400 kilometrin haaste. Sitten oli se, että ei mitään, että ei tää vaivaa, että kiva jos pystyy auttaa. Ja se tajus, että pääsee, kun menee jonnekin Vuoskoskelle tai joku, mä en muista mikä se on, mutta mä kerron sen myöhemmin. Sinne ja sitten sieltä kautta Kouvolaan, niin pääsee hienoin maisemmin kautta Kouvolaan. Oikeesti, se näytti 74 kilsaa. Mä oon nyt menossa sitä reittiä. Ainakin tulee kilometrit täyteen tällä reissulla. Mutta
Siis mä en tiedä, että mihin asti noi nousee, noi mun nousukilometrit, koska tässä on ihan super paljon nousuja ja mutkikkaita teitä. Siis täällä on tosi upeat maisemat, mutta mä en ole jaksanut nyt ottaa mitään videoa. Koska mä oon halunnut keskittyä pyöräilyyn ja mä katsoin, että tuleeko tuolta autoja, mutta ei tule. Niin ja sitten mulla on ollut vähän akkua, mutta nyt mä laitan taas lataukseen. Mutta tää on oikeasti upea reitti ja musta tuntuu, että mitä enemmän tää pyöräilyhaaste menee eteenpäin, niin siitä helpommalta tää tuntuu psyykkisesti. Että tavallaan se oli kaikista tärkein etappi se Hämeenlinna, minkä mä saavutin silloin 100 kilometrin kohdalla. Vaikka Kouvola on nyt varmaan yli 60 kilsaa, niin silti oikeesti mulla on niinku henkisesti semmoinen olo, että kyllä mä tän teen. Tämmösiä kuulumisia mä yritän saada ruokaa alas. Aina kaikissa väleissä. Joo. Palaillaan taas. Oikeesti mä en kestä, että mun laturin johtoon tonne sisälle meni kivi, niin että mä en pysty tällä lataa. Niin mä otin 2 noita laturin johtoja varalta mukaan. Niin oikeesti, millä tuurilla mä nyt just oikeesti tarvin sitä toista laturijohtoa? Onneksi mulla on se, koska mä en todellakaan sit muuten sais ladattua puhelinta ja mulla on 17%. Okei, siis wow, nyt mä oon täällä Vuolenkoskella. Täällä on sairaan hienon näköistä. Tää on tämmönen pikkunen kylä. Mä menin sen kylän ja koulun ja Vuolenkosken areenan ohi. Mut kivaa tämmöstä vesistöä. Freesi, pieni paikka. Tää on Kimolan kanava. Mä en oo tiennyt, että tämmönen on olemassa, mutta aika cool tää. Vielä 20 kilometriä Kouvolaan. Ja tässä on Iitin kirkko. Täällä on jotenkin superidyllistä. Ja tuolla on jäätävä ylämäki. Ihan crazy millaisia mäkiä. Tuntuu, että tie nousee pystyveessä aika usein. Huhhuh. Nyt on Vuolenkoskelta ja Kausalasta tultu. Ja nyt kohti Lapinjärveä. Mä päätin ohittaa Kouvolan, koska tuosta äskeisestä lenkistä tuli joku 35-40 kilsaa ylimääräistä lenkkiä. Niin kilsat tulee täyteen, vaikka ei mene Kouvolaan. Aika paha. Viimeiset 70 kilsaa on ollut aika lailla semmoista intervallityyppistä, että tosi kovia nousuja ja tosi kovia laskuja. Nyt vielä 60 kilsaa Miljan luo syömään sinne vähän lämmintä kotiruokaa, niin aika jees. Ja huomaa myös, että alkaa yökosteus nousta tänne. Et saan kyllä tosi pimeäs ajaa ja menee ihan 24 tuntia tässä mun haasteessa. Tulee pyöräilemään sitten niin kuin aamuyön tunneilla pimeässä. Jännittäähän super paljon sudet, koska Milja sanoi, että just toissapäivän näkyi niiden takapihalla susia pari kappaletta. Niin ilvekset ja sudet ja villisijat jännittää oikeesti. Mutta ei kai ne tuu ihmiseen. Pitää valot päällä ja vauhdin kovana, niin ei kai siinä kukaan tuu häiritseen toivottavasti. Mut pieni kuumotus kyllä siitä, että pitää taas pimeässä ajaa monta tuntia, 5 tuntia ehkä pimeässä. Mä oon nyt Kutostiellä kohti Lapinjärveä menossa. Ja mä tajusin, että mun takalamppu oli pimeä. Siinä oli akku loppu, niin piti laittaa lataukseen. Ja sitten mä virittelin tonne taakse mun heijastiliivin, niin jospa se nyt vähän auttais. Että tulee näkyvyyttä. Tää on aika iso tie, tässä liikkuu autoja aika paljon silti, vaikka on myöhä. Mutta ihan sairaan smoothi mennä. Mä en ymmärrä, että kun menee tuommoista tasasta maantietä, niin miten voi olla niin paljon chillimpi vetää, koska mä oon vetänyt koko ajan semmoista intervallia, se on ollut sairaan rankkaa ja hidasta. Niin nyt tuntuu vaan oikeesti, että luistaa, oikeesti pikkasen tää on nätti. Siis mitään muut ongelmaa ei oo, kun mä vaan pelottaa se yöllä täällä näin pyöräily, koska täällä on näkynyt toissa yönä susia. Ja mua pelottaa ihan sikona se. Jaksaminen ei oo huono, eikä myöskään henkinen kantti oo pettänyt.
Ja tuntuu, että jaksaa kyllä loppuun asti. Mutta okei, ihan mahtavat fiilikset. Mä en ole näin pitkää lenkkiä ikinä tehnyt. Oota, paljonkohan nyt on kilsoja? Mulla on nyt kilsoja täynnä yli 300. Pikkasen nätti oikeesti. Katsotaan, että saanko sen 400 täyteen tänään ja miten käy. Voittaako pelko mut niin, että jää 400 täyttymättä. Hei, ai että oikeesti, nyt on Miljalla oltu. Milja tuli pelastamaan mut, ettei sudet hyökännyt. Ja Miljalla on coachipaita selästä tälleen. Niin mulla on oma coachi periaatteessa. Joo, niin siis Milja asuu maalla. Nyt ei näy, mutta täällä on hevosia. Ja mitä kaikkea muut? Lampaat ihan vieressä. Joo, kissoja. Kissoja. Ja sit mitä kaikki nämä rakennukset on täällä ympäriinsä? Täällä on vanhaa maatilaa, eli täällä on siis vanhaa navettaa, uutta navettaa, alittaa ja muuta tilaa. Oikeesti. Siis pitää tulla joskus tänne silleen, että on niinku valosaa. Kyllä. Sitten näkee kaikki nää. Joo. Äsken mä olin Miljalla ja Nikola kylässä, niin tuolla iltaruoalla. Siis oikeesti musta tuntuu, että mä melkein jämähin ja nukahin sinne, kun se oli niinku, kyllä siis hittas kovaa. Niinku toi lämmin ruoka. Ai että, mut joo. Nyt Milja vie mut seuraavalle etapille ja lähdetään polkemaan kohti Vantaata. Milja toi mut Loviisaan ja mä lähden tästä polkemaan 78 kilsaa kämpälle. On oikeasti tosi huono olo ja oma sänky, sitä on tosi ikävä. Ja muuten siis sillain niin kropas ei mitään loukkaantumisia, ei mitään kipuja. Ja sillain niin reidet jaksanut hyvin, takapuoli jaksanut ja ylipäätään niin ei mitään, ei ranteis käsis missään. Mutta mä olin 17 tuntia liikenteessä, siihen siis tauot sisältyi myös. Ja sitten tuli tauko, niin kyllä tuli huono olo, kun pääsi lämpimään ja sai kunnon lämmintä ruokaa. Mutta tää on taistelu. Nyt nämä vikat vajaa 80 kilsaa. Ja kämpällä ollaan sitten varmaan 3-4 välissä. Ja kello on nyt siis 23.15. Ja täällä Loviisan yössä ollaan. Milja antoi mulle vielä toisen otsalampun. Tää on kätsy, kun tää toimii hipasulla tälleen. Menee pois ja päälle. Näin. Niin näkee vähän paremmin mennä tuolla. Ja nyt on ladattu puhelinta ja takalampukin on ladattu ja laitoin heijasteliivi. Toivotaan, että turvallisesti menis nämä kaikki vikat kilsat. No niin, ja Porvooseen saavuttu. Kohta pidetään pikku tauko, tää on puoliväli tän illan matkasta. Perinteinen Porvoon näkymä, ai että. 25/37 kilsaa, niin mennyt ihan pimeässä. Onneksi on ollut tää otsavalo, mitä mä sain Miljalta lainaan. Mutta ihan super pelottavaa ollut mennä pimeässä. Piti aina silleen huokasta silleen, ja kerätä voimat ja mennä taas aina katuvalojen jälkeen sen pimeyteen. 25 kilsaa oikeesti on mennyt ihan pimeässä. Siis mä melkein jopa totuin siihen. Mut joo, nyt vielä 40 kilsaa kotiin. Nyt mä taas jakson ottaa tän mikin esille. Nyt alkaa pieni tauko olla pidetty. Ja oikeesti siis tästä huomaa, että on ultrasuoritus. Mä tajusin just äsken. Koska siis mä viime yönä laitoin samat pitkät vaatteet päälle ja nyt mä otin repusta ne pitkät vaatteet ja laitoin päälle, jotka on ollut samalla pyörälenkillä. Niin mitä ihmettä, oikeesti ihan crazy. Ja sit Miljalla vielä mä vaihoin puhtaat sukat. Eli se oli vähän niinku reissun semmonen etappi, että saa vaihtaa puhtaat sukat, niin ai että. Mulla oli yhdet mukana. Joo, nyt alkaa olemaan tää tauko ohi ja lähdetään jatkamaan matkaa kohti Söderkullaa. Mulla oli viimeiselle 100 kilometrille näitä vauhtikarkkeja, niin nyt lähtee kokeiluun, kun mä unohdin nää kokonaan ja nyt on enää alle 40 kotiin, niin nyt hyvä saada loppuboostit ennen kuin pääsee kotiin nukkumaan. Päärynä lime. Nam. Todella toimiva. Ai että. Tästä hyviä kaikkia magnesiumia, elektrolyyttejä ja kaikkea. Et jaksaa lihakset vielä. Hyviä muuten lihakset jaksanut, mutta ainut ongelma on tässä vasemmassa polvessa, että vähän se kipeä. Mutta ei ole silleen kipeä, että ei pystyisi mennä. Ei tavallaan mitään ongelmaa.
Muuta kuin vähän väsyttää. Kyllä tästä kilsa kerrallaan taittuu. Tässä on oma tunnelmansa pyöräillä tämmöisessä pimeässä. Siis ainoastaan nyt illalla on tullut vain yksi pyöräilijä mun vastaan. Eli tosi vähän pyöräilijöitä liikenteessä. Mikä ei kyllä ole yhtään ihmekään, kun kello on yli 1 yöllä. Milja ihmetteli, että miten mä tähän aikaan vuodesta teen tän. Että kun mun piti tehdä kesällä tää. Mut kesällä oli jotenkin niin kuumat helteet, että mä ajattelin, että se on aika vaikea tehdä, kun on niin kuumaa keliä. Ja sitten toinen, niin se vähän niin kuin jäi sitten elokuussa, kun teki kouluhommia sun muita niin kuin siinä. Mut hyvä, että tuli toteutettua. Kyllä tää on ollut semmonen unelma. Hyvän matkan arvioin itselleni tää 400 kilsaa. Et ei tälleen omatoimisesti, jos ei ole huoltojoukkoja ja tekee vähän retkifiilikselläkin osittain eikä ihan suunnittele reittiin, niin ei kyllä meinaa ehtii vuorokaudessa yli 400 kilometriä. Et sillai loppuu vuorokaudesta tunnit. Mut on tää kyllä elämäni pisin lauantai-lenkki. Ei oo ihan semmonen vaan lepponen. Mulla on siis sellainen haave, että olisi ihan supernätti pyöräillä ja kerätä sillä rahaa hyväntekeväisyyteen, esimerkiksi Mieli ry:lle. Ja sit ylipäätään mä oon miettinyt myös, että vitsi mä haluaisin tehdä enemmän pyöräreissuja, jos niille löytyisi sponsori, eli vähän niin kuin osittain myös rahoitusta, mutta sitten myös opettajan kesälomilla pystyy, kun on palkka ja siinä on pitkä kesäloma. Mut joo, mä haluaisin vähän niin kuin kokeilla, että onko musta pitkän matkan pyöräilyyn tai siis tämmöisen matkan pyöräilyyn ja aika nätti, kun silleen ilman treeniä perus vaan liikuntataustalla, niin ihan supernätti, että pystyy tälleen haastaa itseä. Tosi kiitollinen kyllä terveydestä. Toivottavasti joku inspiroituu tästä mun ikään kuin päähän pistosta, mikä mun piti viime vuonna jo tehdä, mutta viime kesänä mä just silloin kun piti tehdä, niin tulin kuumeeseen. Tää on jäänyt sit mieleen, että en oo saanut mielenrauhaa tämän asian suhteen, niin nyt sit lähdin testaa. Tää viikko valmistauduttu levätä ja syöden ja vähän liikkuen ja pikkusen pyöräillen. Ja joo, nyt sitä oikeesti ollaan täällä reissun päällä ja aika viimeisiä viiää ja aika tappiin menee tää aikataulu myös. Mut ei siinä. Palaillaan taas seuraavalla etapilla, ehkä siellä Söderkullassa. Mä en ole varma, että onko mulla vähän toi etukamera tai takakamera rikki. Varmaan on. Vielä semmonen juttu, kun pikkusen matkaa vielä kotiin, että ei auta muu kuin polkea, koska täältä ei mene julkisia ollenkaan Vantaalle päin. Ja sitten toinen, niin mulla ei asu ketään kavereita täällä Söderkullan suunnilla. Niin, siis tässä ei nyt mitään muuta vaihtoehtoa kuin polkasta kotiin. Niin, joo, mutta aion kyllä nauttia vielä näistä pikoista hetkistä. Ja vielä tuohon Miljan kommenttiin, että miksi mä näin syksyllä teen tän, niin siis siinä oli pointtina se, että kun täällä on pimeetä, niin vähän niin kuin silleen, että jos mä olisin tehnyt kesällä, niin sitten olisi ollut paljon valosampaa tehdä tämmönen 24H-haaste. Niin se on suositteluna, että jos on hyvä sää, ettei ole liian kuuma, niin kannattaa kesällä tehdä tämmönen niin kuin reissu, eikä tälleen näin pimeeseen aikaan. Ja sitten toinen vinkki, niin kansi ottaa, jos tekee pimeällä, niin hyvä taskulamppu. Ihana Milja, että se lainasi tätä mulle. Kolmas, mikä on ehkä vähän niin kuin pieni moka, niin on se, että mulla oli vähän niin kuin liikaa ruokaa mukana, niin, mutta tavallaan mieluummin niin päin. Mutta joo, siis ei ole painanut niskoihin myöskään tää. Ehkä ekat 100 kilsaa paino, mutta sen jälkeen ei ole ollenkaan painanut. Joo. Ai että. Viimeisiä viiää. Sitten pääsee kotiin. Aika huikeeta tämmönen reissu kohta takana. Ai että tää on mukaan mennä tuttuja reittejä. Ja on ollut Söderkullasta PK-seudulle asti niin valaistus.
Se on superjees. Ja iskälle iso kiitos tästä pyörästä. Se on mahdollistanut mulle tän reissun, koska mulla itellä on maastopyörä ja gravelpyörä, mutta mulla ei ole maantiepyörää, niin tää oli mun kesän eka maantielenkki. Ai että. Onneksi ehti vielä. Ja mä veikkaan, että niinku siellä Miljan luona ruokailussa, niin kohta kotona, niin tulee semmonen hyvin outo olo. Koska vähän niinku tää urheilusuoritus on niin pitkä. 22 tuntia 45 minaa mulla menee yhteensä aikaa. Eli jää 45 minuuttia onneksi tavallaan niinku jää vielä aikaa haasteelle, että 400 kilsaa tulee täyteen. Nyt mä oon varma, kun mulla on 5 kilsaa jäljellä. Joo. Ai että. On kyllä mahtava fiilis, miten voi ihminen moneen kyetä pystyä. Siis kaikenlaista on tullut ajateltua, mutta ei niistä ole jaksanut kaikista ottaa videoa, kun on pitänyt keskittyä myös polkemiseen. Ja sit itse asiassa kun mä sanoin, että mä en käynyt Kouvolassa, niin itse asiassa 2 kertaa kävin Kouvolan puolella, mutta en siis varsinaisesti Kouvolan keskustassa. Sitten on tullut käytyä Helsingissä myös, niin kuin Helsingin puolella, mutta ei Helsingin keskustassa. Mutta joo. Tää on ihmeellistä, kun on vuorokauden pyörän selässä plus omien ajatusten kanssa. Niin jotenkin aika siistiä. Oikeesti mä oon tyytyväinen tähän, että miten mä vietin tämän mun lauantai-päivän hyvin epänormaalilla tavalla. Joo. Ja sit vielä semmonen juttu, että mä en jaksanut kuvata kaikkia, missä mä menin vähän harhaan, mutta nekin kuuluu asiaan, kun en suunnitellut kuin reitin Lahteen asti, niin siitä sitten eteenpäin olikin vähän poikkeuksellisempi niin kuin reitti, mitä oli ajatellut. Mutta eipä se haittaa yhtään mitään. Se oli jees, että tuli kilsat täyteen ja sitten myös se, että oon pysynyt kunnossa. Ei ole tullut mitään liikenteenkaan ongelmia. Siis näin myöhään kun polkee täällä, niin oikeasti ihmiset on vähän niin kuin hidastanut mun kohdalle ja yksikin taksikuski niin kuin pysähtyi mun viereen, kun mä ajoin. Ja niin kuin ihmetteli vähän näin. Niin varmaan siksi, kun mulla vilkkuu tuolla punainen valo, niin ihan niin kuin se olisi joku hätävalo. Mut joo, siis ystävällisiä ihmisiä ollut ja sillai, se on ollut mielenkiintoista nähdä koko vuorokauden ympäri, miten eri puolilla Etelä-Suomea vietetään lauantai-päivää niin kuin eri elämäntilanteista. Ja se oli jotenkin tosi mielenkiintoista nähdä erilaisia eri-ikäisiä ihmisiä. Niin kuin, että miten ne on lähtenyt, kun oli kaunis päivä, niin ulkoilemaan ja näin poispäin. Paljon ajatellut erilaisia ihmiskohtaloita. Se on aika nättiä, kun on pystynyt kelailla kaikkea. Kun tässä pyörän selässä on ollut aika kuunnellut mitään tässä, niin se on kyllä siistiä. Nyt mä oon saapunut kotiin. Ai että nättiä. Siis elämäni pisin lenkki niin kuin päivässä. Lauantai-lenkki 400 kilsaa. Mä lähdin 4.17 ja mä nyt tulin tänne takaisin niin seuraavana päivänä 3.32 tänne kämpälle. Niin okei, siis eka fiilis on kyllä tästä näin. Samalla kun alkaa heti nousta kaikki endorfiinit ja adrenaliini ja dopamiini. Siis tulee semmonen jännä olo, mitä ei voi missään muussa koko semmoisessa vaikka lyhyempi temposessa urheilusuorituksessa samalla lailla tämmöstä. Tunnetaan spessua. En tiedä, tuunko tekee joskus uudestaan tämmösen, että paljon vuorokaudessa. Mutta ainakin silloin pitäisi olla tasaiset maastot, suunnitellut reitit etukäteen ja ehkä huoltojoukat. Niin jos tekisi pidemmän lenkin, niin kuin 24H. Niin tästä lenkistä kyllä tuli semmoinen fiilis itsestäni, että multa löytyy pitkäjänteisyyttä. Koska mä en tiedä paljonko toi on tunteina pyörän selässä istumista, jos tauot lasketaan, otetaan pois. Mutta kuitenkin tien päällä orientoituneena tähän lenkkiin ja aika pitkä aika yhtäjaksoisesti. Sitten mietin myös, että on mun mielestä ihmeellistä, että miten voi
taipua moneen ihmiskehon siirtymäajot pyörällä, niin mulla on yleensä 10-40 kilometriä niin päivässä, ja mä en joka päivä tee semmosia. Mutta täällä PK-seudulla, niin oikeasti se on mun ainut treeni nyt tällä hetkellä ollut, plus noi Ahvenanmaan pyöräreissu. Niin aika siistiä, että oikeasti pystyi tällaiseen niin pitkään ultrasuoritukseen. Niin siinä oli ollut varmasti pohjaa, koska ei ole yhtään niin silleen vartavasten tähän näin treenannut. Vaikka on ollut todellakin ajatuksena. Mutta se on ollut ehkä itselle sitten jotenkin liian tylsää vetää treenilenkeiksi, kun aina mulla pitää olla joku tavallaan jutun juju siinä, että se pitää olla joku haaste tai reissu tai ihan hyötyliikuntaa. Mutta vielä semmonen juttu, että aina ei tarvi ihmisten suorittaa ja pyrkiä parhaaseen potentiaaliin. Itse en todellakaan siihen kannusta ja kannustan huolehtimaan hyvinvoinnista sillä lailla kokonaisvaltaisesti, eikä välttämättä edes niin, että huolehtii vaan aina itsestään ja ensin itsensä kuntoon, vaan on hyvä. Mä itse ajattelen niin kuin silleen kollektiivisesti hyvinvointikäsityksen, että se on semmoinen jaettu ja kaikki voi vähän kannatella toisiaan, ja samalla jos itsellä menee huonosti, niin kun muut kannattelee, niin sit voi samalla kannatella myös muita. Tai se ei ole ihan niin kuin semmoinen selkeä asia, että nyt minä olen terve ja voin auttaa. Koska ihminen on aina semmoinen kerroksia täynnä oleva kokonaisuus, jossa kaikki vaikuttaa aika lailla toisiinsa, halus tai ei. Joku voisi ajatella näin, että voi ei, että mitä toi hyödyttää tai mitä toi antaa. Niin kaiken ei tarvitse olla edes hyödyksi ja tässä ei välttämättä ollut edes mitään järkeä. Mutta silti käytin aikani valmistautuessa tähän tällä viikolla. Teimme toki muutakin, mutta nyt saisit tällaisen tavan viettää lauantai-päivä. Hei, kiitos tosi paljon, kun seurasit, jos katsoit tänne asti tätä videoa ja seurasit tätä mun reissua. Mä vielä haluaisin huomenna selvittää se, että kuinka monessa maakunnassa mä oon käynyt. Ja sitten vielä ehkä se, että oliko rankkaa, niin oli vaihtelevaa ja välillä oli rankempaa, mutta kertaakaan ei energiatasot laskenut liian alas. Varustus oli myös hyvä, varmaan siksi kun on pyöräily jonkun verran, niin tuntee itsensä, että mitä tarvii mukaan. Eväitä oli liikaa, mutta nyt jos miettii, että pystyisinkö lähteä nyt perään polkemaan lisää, pieni tankkaus tässä näin ja pystyisin lähteä periaatteessa. Mutta en todellakaan ole lähdössä, koska tämä oli 24H-haaste. Ja myös haluan vetää johonkin rajat, että mikä on tervettä. Et nyt kun on sykkinyt 24 tuntia, mä en tiedä yhtään, että mitkä mun sykkeet on ollut ja paljonko mun pitäisi palautua tästä. Mutta varmasti ainakin siis useamman päivän ottaa palautuminen. Niin on järkevä nyt aloittaa se palautuminen lepo hyvän maun rajoissa. Tällä matkalla ja reissulla mä opin sen, että mä voin yksin mennä tuolla luonnossa. Ja mä menin ihan pilkkopimeessä nytkin, niin tosi pitkän matkan. Ja ei ollut mitään ongelmaa. Tai siis jännitti tosi paljon. Ja en nähnyt yhtään susia. Mutta sudet on varmasti jossain metsässä kaukana, että ei ne yleisesti tuu edes ihmisten lähelle. Näin mä oon ymmärtänyt, että ne ei tykkää ihmisen hajusta. Tai ne pelkää sitä. Joo, nyt mä lähden suihkuun ja iltapalaan ja sitten nukkumaan. Ai, että varmasti uni maistuu. Toivottavasti nukun mahdollisimman pitkään huomenna. Joo. Kaikille kaikkea hyvää. Chillisti ja tälleen. Mä en oo saanut kertaakaan tällä videolla. Chillisti ja tälleen. Joo. Moikka kaikille. Nyt on herätty yöunilta. Kello 11.30 heräsin. Nukuin semmoisen reilu 6 tuntia. Ajattelin syyä tässä pastaa ja muuta ja mennä takas nukkuu vähän päiväunia. Ja sitten ensi yönä toki hyvät yöunet alle. Nyt varmaan palautumista menee pari päivää tässä näin ainakin. Että muistaa juoda ja syödä hyvin. Ja niin kuin tärkeimpänä lepo. Katsotaan, onko tämä palautuminen vaikeampaa kuin itse reissu. No ei. Paljon tuli nähtyä myös tuolla tien päällä. Et mä en kaikki jaksanut kuvata. Niin monessa kaupungissa tullut käytyä ja nähtyä ympäristöstä uusia asioita. Mä en nähnyt ollenkaan mitään susia. Mä veikkaan, että ne sudet on siellä jossain metsässä ja ei ne edes tuu niinku. Musta tuntuu, että nämä sudet on teema koko tällä reissulla, kun mä puhun niistä joka välissä. Mutta
Joo, mä oon ollut vaikuttunut siis tästä, niin sen takia. Mä näin aika paljon kauriita ja peuroja ja sitten sitikettuja, semmosia pieniä ja yhden ihan superison ketun. Joo, oli ihan mielenkiintoista. Mä näin pari sisiliskoa ja näin. Sitten mä kävin 4 maakunnassa: Uudellamaalla, Kanta-Hämeessä, Päijät-Hämeessä ja Kymenlaaksossa. Ihan näppärä kyllä. Nyt aamulla myös niin tuntemus kropassa, niin missään ei ole mitään kipuja, paitsi vähän tästä tuntuu reppu, kun on painanut. Mä en huomannut sitä ollenkaan siinä ajaessa, mutta luonnollista, että on reppu painanut vähän. Ja sit pikkasen on polvet, niin ihan pikkusen polvet kipeät, kun kävelee. Muuten ei mitään erityisempiä tuntemuksia, muuta kuin väsynyt olo ja tuntuu, että puhe ei meinaa tulla. Eli nyt nyt pitää juoda ja syödä ja mennä takas lepäämään. Et fyysisesti aika hyvä olo ja henkisesti myös hyvä olo. Et on semmoinen tosi rauhallinen olo ton pyöräilyreissun jälkeen. Ei ole ihme, että on rauhallinen olo, mutta joo. Siis semmoinen levollinen mieli. Mutta kaikille kaikkia hyvää ja kiitos vielä, kun katsoit videoa.